No niin, terve kaikille. Se on Lahtelan Ville täältä Kemin Metsägroupilta. Yövuorossa ollaan täällä ja kone kulkee ihan mukavasti. Mutta se ei ole tämän videon aihe nyt. Tämän videon aihe on semmonen, että yksi homma, joka ei toimi niin mukavasti eikä ensinkään ole toiminut, tuo meidän Paperiliiton lomatoiminta. Ja nyt on kyseessä tämä meidän työntekijöiden lomakeskusten myynti. Tämä on semmoinen asia, mikä painaa meillä mieltä. Tässähän kävi niin, että kun liitto alkoi rahapulassa myymään näitä 3 lomakeskusta, niin yksi on saatu myytyä, 2 on jäljellä. Mutta kuinka ollakaan, niin tässä myynnin yhteydessä paljastui semmoinen homma, että näitä lomakeskuksia onkin 4. Meillä ei ollut tästä 4. mitään tietoa tänne. Mutta siellä on Loviisassa paikka, johon meillä jäsenillä ei ole luonnollisesti niin käyttöoikeutta näköjään. Ja sen takia mut tiettykään tästä. Ja voitaisiin katsoa täältä vähän informaatiota tästä myynnistä. Katsotaanpas tänne. Paperiliitto luopuu 3 lomakeskuksesta. Kun ei ole rahaa, niin ei ole rahaa. Mutta mitäs sitten? Yhtäkkiä sitä rahaa onkin. Paperiliitto myy jäseniensä lomakeskukset. Liiton henkilökunnan lomamökit myynnin ulkopuolella. Oho. Siis Paperiliitto tiedottaa. Luopuu 3 lomakeskuksesta, mutta mitä Paperiliitto ei tiedota? Liiton henkilökunnan lomamykit on myynnin ulkopuolella. Se on tässä tärkeää, mitä Paperiliitto ei tiedota. Nyt me luetaan valtakunnan uutisista tämmöinen asia. Paperiliitto ei edes vaivaudu tiedottamaan meille jäsenille tätä, vaan yrittää niinku salata koko homma. Nyt onneksi Iltalehti kertoo meille, miten asia on. Joo. Miten se Hakaniemen porukka siellä, miten tää meni niinku teillä omasta mielestä? Menikö tää niinku nappi? Ajotteko jäsenten etua tässä? Tuotetaanpa hälytyksiä väliin. Joo. Pojat oli tästä aika vihaisia ja sanoi, että tämähän on korruptiota. En tiedä, onko korruptio on vahva asia, tai vahva sana, mutta on tämä ainakin epäreilu. Että liitolta meitä maksavia jäseniä kohtaan. Että tiedoksi vaan vanhalla sinne Hakaniemeen, että tämmöistä linjaa, mitä liitto tässä lomapaikka-asiassa käyttää, niin täällä kentällä meistä maksavista jäsenistä, niin kukaan ei kannata tätä. Ei yksikään kannata. Joo. Ja jos te jatkatte tämmöistä hommaa, niin teidän luottamus siellä meidän silmissä, se laskee niin kuin lehmän häntä. Joo. Sen takia me ollaan täällä Kemissä tehty aloite nyt tähän hommaan. Saatais Kuusamo ja Kouvola takaisin, jos vain mahdollista. Kuusamo näistä ehkä se parempi kuitenkin, tai pidetympi. Ja siellä on loistavat mahdollisuudet viettää vapaa-aikaa. Niin kesällä kuin talvella. Ja sen takia nyt liitossa olisi syytä ottaa tämä asia vakavasti käsittelyyn sillä kokouksessa. Ja pääkonttorin väen tulisi muistaa, että kellä te olette töissä? Kuka teidän palkan maksaa? Kun teette niitä päätöksiä. Minä en ole yksin tässä, meitä on monta ja minä tuon tämän asian esille nyt vain tässä. Ja
moni kaveri on täällä purkanut tätä pettymystä tähän liiton hommaan. Ihan niinkö voimasanojen kerran, saa sanoa. Sen verran pettyneitä on porukka tähän. Ja nyt niin me Paperiliiton jäsenet, niin me voidaan miettiä täällä pipoalla nyt tätä hommaa. Että kun avataan tilinauha, niin katsotaan, että tämän verran on maksettu jäsenmaksua. Niin tällä jäsenmaksulla me pidetään yllä mökkikylää Loviisassa. Meillä ei ole sinne mitään käyttöoikeutta. Meidän paikat on suljettu, ne on myynnissä, mutta kuinka ollakaan, Loviisassa lomatoiminta pyörii. Sulla ei ole sinne oikeutta mennä. Minkälaisia ajatuksia tämä sinussa herättää? Niin, arvasinko oikein? Ei kovin positiivisia varmaankaan. Joo. Ja nyt ei ole tarkoitus pahoittaa kenenkään mieltä kuitenkaan siellä liitossa, vaan nyt tehkää nyt hyvä päätös tästä asiasta. Tämä täytyy saada sinne pöydälle. Siellä on miljoona asiaa, eletään vaikeita aikoja näin, mutta tämäkin pitäisi käsitellä siinä. Korjatkaa se huono päätös. Kaikki on ihan, menee hienosti, asiat järjestyy. Teillä on luottamusta vielä. Ja meillä on Jussi täällä hyvä luottamusmies. Jussi on luvannut kanssa ottaa tämän asian liitossa esille. Ollaan hyvin toiveikkaita siitä, että tämä järjestyy. Joo. Mutta ei mulla tämän kummempaa, niin ei puhuta sen kauempaa, niin teilläkään tuu aika pitkäksi. Ja tämmöiset terveiset lähtee Kemistä sinne Hakaniemen suuntaan. Kiitos ja kuulemiin.